tulee niin kuin jostain muualta kaiverrettua sun. Joo, kyllä, ja tässä on vähän kaikkea johtajia, niin palatsit on kuulemma täällä. Selville se, että kuka saa eniten palkintoja. Elikkä, hyvät naiset ja herrat, nadamor herrar, tämän vuoden Messumorsian kilpailun tuloksen julkistaminen alkaa nyt. Toivottavasti luen nyt sitten oikeita tietoja tältä paperista. Ensinnäkin tässä äänestyksessä on annettu 281 ääntä. Tvohdottiet, röstetaale, altsomalt och 119 ääntä sai voittaja. Muilta osin voidaan todeta tuolta virallisesta ääntenlaskennasta, jota Sonja on hoitanut ja johtanut, että varsin tasainen. Sonjalla on varmasti sitten tarkemmat tiedot lehdistölle tästä myöskin antaa. Mutta siis 119 ääntä voittajalle ja muut äänet tuosta 281 jakautuivat aika lailla tasaisesti. No niin, nythän tähän jännityksen draaman kaareen kuuluu, mikäli meidän musiikkimiehemme on valmiina, niin tämmöinen pikkuhiljaa tipoittain ikään kuin informaation antaminen, että jännitys säilyy mahdollisimman pitkään. Voin kertoa teille, arvoisa yleisö ja daamat ja herrat, että kukat tälle voittajatiimille on toimittanut kukkakauppa Mari Havia. Se ei vielä varsinaisesti ratkaissut, kuka voitti, mutta Mari Havialla tulivat kukat.
Korut, aivan yllättäen, Kultasepän liike, Hanna Niemi. Ja edelleen jäi, nyt on enää 6 kandidaattia, jotka ovat voineet voittaa. Sitten lähdetään hieman tarkentamaan. Meikkejä on tullut Kosmofarmalta. Tämän vuoden messumorsian Tomi Otta Salo, grattis, onneksi olkoon. Sunnuntai loppu. Saatiin 6 ihana voittaja Lotta. Vaikka täällä oli monta tosi kaunista tyttöä, ihanat hääpuvut, niin Lotta sai kuitenkin voiton. Ollaan tosi ylpeitä Lotasta, joka ensi vuonnakin kattoo. Järjestettiin puolestaan oikein hyvää kevättä ja alkavaa kesää, Ensi vuonna jälleen toivon mukaan tapaamme yhtä iloisissa merkeissä. Suosikaa näitä yrittäjiä. Koko ajan tämän. Ja Juho, kuten järjestelmien merkitys. Oikein hyvää kevää.